No niin, pitkästä aikaa tehdään seuraava video ja nyt meillä on täällä tämä jännä kurkku, mitä maistellaan. Näkyykö tämä sinne? Näin, ja tämä vähän epäilyttää täällä on, niin otapas lähikuvaa tuosta tekstistä, mitä siellä lukee, että kuulee. Aiheuttaa lapsilla kaiken näköistä asiaa, mutta minuahan se ei koske. Ja aukastaan tästä sievästi tämä. Katsotaan miten tässä käy, että kuka tässä on ensimmäisenä. Noin. Hajuhan on mitä hirveä kyllä, mutta niin. Äkkiseltään näyttää semmoiselta perunan näköiseltä suolakurkulta. Ei haise kyllä mitenkään hyvälle. Katsotaan, leikataanpa tuosta. Näin. Kyllähän se vähän suolakurkulta näyttää. Tämä on kyllä keskeltä parhaan siivu. Saatana! Nyt on aivan hirviä! Aivan hirviä! Oli sanonut, että ei jatkoa. Siis tää on aivan kauheena. Mä tykkään suolakurkusta, mutta rajansa se kaikella. Tätä makua ei kyllä. Tää maistuu niinku lämmitetyltä partaveeltä ja no, siinä on jotakin maustetta laittaa. Minä voin leikata tästä teille maistiaiset. Siis tää on aivan hirviä. Kiitos ja ensi kertaa. Hei hei.